Suomalainen ja japanilainen yritys päättivät järjestää vuosittain soutukilpailun 8-miehisillä joukkueilla. Molemmat joukkueet harjoittelivat pitkään ja kovaa, ja kun kilpailupäivä tuli, molemmat olivat mielestään huippukunnossa. Mutta japanilaiset voittivat ylivoimaisesti kilometrillä. Tappion jälkeen suomalaisten joukossa vallitsi tappiomieliala. Yrityksen korkein johto päätti kuitenkin, että imagosyistä heidän olisi pakko voittaa seuraavan vuoden kisa. Näin ollen he asettivat projektiryhmän ratkaisemaan ongelmaa. Pitkien analyysien jälkeen ryhmä havaitsi, että japanilaisilla oli joukkueessa 7 soutajaa ja 1 perämies, kun taas suomalaisilla oli 1 soutaja ja 7 perämiestä. Tässä kriisitilanteessa johto osoitti huomattavaa toimintakykyä. Päätettiin palkata konsultit tutkimaan oman joukkueen koostumusta. Muutaman kuukauden työn jälkeen asiantuntijat tulivat siihen johtopäätökseen, että Suomen joukkueessa on liian monta ohjaajaa ja liian vähän soutajia. Asiantuntijoiden raportin perusteella yrityksen johto teki välittömästi muutoksia joukkueeseen. Nyt joukkueessa oli 4 perämiestä, 2 yliperämiestä, joukkueen johtaja ja 1 soutaja. Lisäksi soutajan motivoimiseksi kehitettiin bonuspistejärjestelmä. Meidän on laajennettava hänen työnkuvansa ja annettava hänelle enemmän vastuuta. Seuraavana vuonna japanilaiset voittivat 2 kilometrillä. Suomalainen joukkue erotti soutajan huonoon työsuoritukseen vedoten, mutta maksoi kuitenkin johdolle bonuksen sen osoittamista ponnisteluista. Ensi vuotta varten suomalaiset ovat nyt kehittelemässä uutta venettä. Vitsi, se oli vitsi.